Pakkaspäivä. Kärpäset on herännyt täällä. Mä oon tässä Artsin mökissä. Kattelen, että meidän pieni lammikko on jäässä. Varmaan aika ohuessa jäässä vielä, että ei siihen passaa mennä. Mutta takassa palaa mukava tuli. Tähän taas tässä projektin parissa nyt, niin yksi pikkuinen juttu olisi tässä, mitä Artsi aikoo tehdä. Ja tässä kuvailen sen. Ei tämä nyt hirveän huono ole tämäkään, mutta tuossa ehkä pikkusen terveempi pelti. Niin se viimeis näytitkin tuolla oli pikkusen reijän alakua. Niin. Tuossa tuo toinen niin. Mikä perhanan konepelliksi menisi sanoa. Kato, mulla on tämä psykedeellinen konepelti. Tämä on nyt mielessä. Vähän liiankin kanssa. Kyllä se ei tuommoiseksi varmaan jää, mutta No ei, mutta videot jää. Niin, edes. Kyllä. Videot jää muistiksi. Elämään kertoo mennessä. Niin, kyllä. Purkan tupoikken sitten. Ja nyt ei monella ruuvilla edes oo kiinni, kun tää on vähän tässä väliaikaisesti ollut. Joo. Jospa siitä. Ei tuotakaan aina ajattele, että tuo noin helposti lähtee irti vaan ja niin, on se normaalisti enemmän kiinni, mutta tässäkin on menty vähän hyvin hyppiin. Aha, vai oot se aikas valmiiksi? No kun, siis eihän tää ole kiinni ollut, tähän oli irti, kun tää tuli tää auton. Niin, kun tässä, niin se puuttukin näissä. En muistanutkaan enää. Niin, nää osataan tässä vaan sillä, että näkee, että nää ylipäätänsä mahtuvat keskenään olemaan. Joo. Tuo on toinen lokasi ihan on kotoon paikalla joskus aikaa oli tämmönen sitiikka tosi vanhempaa mallia, mutta se vaan oli. Niin GSA. Niin GS. Ai niin sitä mieltä GS se piti olla. Niin, mutta se on sama osa. Okei. Niin se on sieltä. Niin mikä se GS ja GSA? Se oli vaan ne tietynlaiset listat vai? Niin, että tässä on muovi. Vanhempi versio oli. Tässä on vanhempi malli tosissaan. Joo. Niin, mutta muuten samanlainen, paitsi että ne listat on niinku hienommat. Kyllä se, siis tää on semmonen muoviviritys. Taas mie kuvaa sinun selkä. No, pitääkö minun tässä pää nurin niskoin purkaa? No, melkein. Melkein nurin niskoin. Sillähän se ei ole vielä nurin niskoin. Ei. Jos sulla kääntys pää yhtä paljon kuin meidän Ailalla, niin se kun aina kiemurtelee. Se on. Nuori niska kääntyy. Niinhän se kääntyy. Vanhat on kato jäykkä niska siinä. Niin, pitää olla jo. Me ollaan jo aika jäykkä niskoja. Vai ollaanko punaniskoja? En ole kyllä nähnyt omaa niskaa. Onko se miten punainen? Vai punoittaako se joskus? Niin. Eikö kato maalaisia sanota punaniskaksi? On vielä tuolta kiinni. On se vielä se yksi suu. Mitä siinä muuten mennään tälle autolle tehdä sitten pitemmän päälle? Annat sinä sen mulle vai? Mullahan on joku yksi auto. Niin. Vai mennätkö? Myy, et ainakaan saa. Saathan sinäkin tällä ajella, mutta Ani, et anna mulle sitä ei sitä tiedä, vaikka saisit. Niin, kun siellä on niin paljon noita kaiken maailman museoja. Niin. Tää vanhoja autoja. Onhan niitä. Tätähän ei voi museoja. Väri muuttuu aika rajusti. No ei periaatteessa se kyllä este ole sekään. Mutta periaatteessa se tulevakin väri on semmoinen, mitä mallisarjassa on ollut. Ai jaa. Ei sitä, niin. Että kun sulle tuli se Datsunikki. Jonkun niin. Voisit antaa mulle. Niin. Vai mitä? No, tää voi jankatekin vähän kerätä ajaa. Niin, sulla on itsellä jo monta museoauto. Niin, joten tämä alkaa olla irti. Joo, siitäpä se lähtee. Koetan. Kyllä lähtee, kyllä lähtee nyt. Sieltä on tuolta hitsa sama. Tuosta tulee vielä hyvä varaosa. No, hyvä tätä varaa. Kato, kunhan meikäläinen mällää sen. Niin, tää on kyllä. Kauhemman näköinen, mutta tää ei tarvi hitsa. Siitä lähden. Oikeesti enhän mie mälläis. Laittu. Mitä?
Mikä nyt tapahtui? Pikkutipallata voijetta tuohon. Aa, niin ajattelin, että sä löysit sitä jonkun vian. No ei tuo nyt niin hienon näköinen tästä katsottuna ole. Onko tuo jotain suojaa? Onko tuo niin hieno, tosi tikkakkaa vielä tästä kohtaa? Ei, mutta siitähän tulee hieno. Jossain vaiheessa. Jopa olla muodossa. Aika hyvä. Hieno säätö. Mitä hieno säätö? Lommoja tuossa on tämmösiä. Siihen joutuu vähän tekemään semmoista pientä rypyllä, kun siinä on ollut peili. Tämä on ollut vanhemmassa mallissa, niin joskus 70-luvun aikaan niin oli peili ja monesti sitten lokasuojassa. Tästä on hitsattu joskus aikaan ne reijät tukkoon. Jaa. Ja siinä on aika jännä. Pientä hei, missä hänen tuolla on peilin reijät? Tässä, niinkö? Niin. Aika jännä, että tuossa kohti on ollut peili. Erikoista. No, niinhän ne on tuossakin niinku Ramblerissa esimerkiksi. Niin on, ja se on aika hienon näköinen siinäkin se peili. On. Vaikka sehän oli tarvikepeili loppujen lopuksi. Muistat se? Sehän on maahan toinen laittama peili. Sekö? Niin. No eikö se ollut joku erikoista tai semmoinen tarvike, että se ei ollut se ihan alkuperäinen Ramblerissa? Niin ei ole Rambleri valmissa ollut, mutta se on 64 vuonna kuitenkin. Jaa, muistan vaan silloin, kato, kun se kävi se yksi mies ja siitä oli puhe. Kevyesti se tuohon kiinni. Kannattaako vielä kaikkia laittaa? Ei kaikki. No niin, tää oli nyt tämmönen homma. Lokaali on paikoillaan ja me lopetetaan lähetetään tästä. Lähetys täältä tähän. Lähetään vaikka kahvinkeittoon välillä. Tuolla on valtava iso kuu. Se on niin alalla, niin se on niin iso. Valtava, vois sanoa. Käydä ihan katsomassa sitä ja käyn tuolla hallilla vielä vilkaisemassa. Ailan kanssa oltiin vähän aikaa ulkona ja otettiin hevonen sisälle. Kello on siinä vaille 6. Järjettömän kylmä. Olisiko siellä ollut jo joku 9 astetta? Vau, tuota kuuta. Hieno kuu. Nyt meni homma hänekseen täällä. Vähän pikkusen arvelin, että olisin helpommalla tuossa pesytarvissa hitsata, mutta tehdään nyt kuitenkin tämä entinen. Joo niin, eli... Tuossa on aikaisemman hitsoma paikka tuossa lokaaliin siirtymään. Tässä. Siinä on niin paljon yhteistä peltiä, mistä vähän yritin tuossa jo rypistellä ja kyllä se jonkun verran oikeasikin, mutta... Joo. Nämä on ilmeisesti ne... Siinä on kaksi semmoista pyöreitä aukkoa jossain kohti hitsattuna umpeen. Joo. Ne on varmaan umpisauma on vietty, kun ne on turvannut tässä. Hävitte poikkeen tästä ylmerästä, niin en kehtoa ruveta. Pienemmällä työllä pientä ennistä. Joo. Siinäkin oli vähän kerroksia. Siinä oli vanhojakin olkoon jälkeen aika pitkällekin siellä. Joo. Eli turhaa työtä teit sitten. Joo, ei kun paljon mennyt turhaa työtä. No. Siihen teet paita. Ja tuohon tien tuon. Tuo mikä on vähän tämä. Mieti Ailan sisälle, että käyn pikkusen vielä ompelemassa tuossa, kun ompelin mua vielä jää nuo valot. Hevosen otin jo sisälle. Niin helkutin kylmä. Tulihan tuo neiti ihan ite sisälle. Neitihän tullu, sehän niin. On reipas. Eihän tähän iso paikka tosiaan oo, kun joo, jos noin pienellä selviää, niin parempihan tuo. Vähemmällä vaavalla tässä pitäisi on tää yläosa kuitenkin suora. Ja niin, ei ole sisältäkään huono. Paremman näköinenhän tuo sisältä on kuin tuo toinen. Tuosta on kiekkapuhaltaja, tuo ei kyllä ole pehmyt mistä kohti puhutaan. Liekko teidän tekemiä paikkoja sitten, tuo, jos se on teiltä tullut? Ei oo. Eikö oo? Ei oo, ei oo siellä. Tien tuon historian, niin kyllä. Jaa. Maailman juttuja. Että en tunnusta. En. En tunnusta, en. En tunnusta, kun en ole tehnyt.
varmaan aika suhteellisen ikävän kuulosta kuulokkeilla kuunnella. No. Eikö se pysy? Kaarevuus tehdä siihen vielä viimeisenä. Semmonen. Semmonen homma. Sen laittu pari hetki. Niin se aina jäähytä sen välillä. Ja... Niin, tää on tehtävä tällä lailla, jos mietitään. Tää on jollain tavalla essi. Joo. Lentäkö minun takki asti, kun mulla on tää turkki päällä. Kyllä on niin kylmä ulkona, että täällä ei punnon vaatteet. Siihen taas tuli vähän lisää. Siihen pikku täppilöllä laitettiin. Joo. Suunnilleen yhtä paksun näköinen. Yhtä paksu kuin pitkäkin. Vai mitä? Joo. Pystyy elämään. Joo, kyllä. Varmaankin. Ainakaan vielä se ei ole väännellyt mitään. Eli tuota, tosin sanoin hyvin. Mm. Vähän lämmin, ei vielä tehdä siihen enemmän. Hiasta homma. Mutta välttyy tuolta. Niin, ettei oo sitten semmoista kiharraa koko homma. Tuo nyt oli kyllä aika paha. Se on sitä kiti alta paljastuu vielä tuommoinen isompi alue tuolta niin. Kuin kyllä no minä silloin katon mikä muhkura tuossa. Kyllä tähän sais kitattua umpeen, mutta pienemmällä työllä tullu on tuo. Niin, ei se oo kiva, jos tulee hirveesti kauhean kerros kittiä. Enkä, että tää on aika ottavalla paikalla, koska... On. Tähän sopi jännityksen, niin minä tähän muutaman kerran tein sen, mutta sitten se tullu väkisinen pahka. Tästä olisi pakko saa pikkusen pois materiaalia. Joo. Niin, on pienemmällä työllä. Kyllähän tuo varaosana sitten menee. On, ei tuolla joka tapauksessa toivoton ole. Niin, jos sattuu, että mälläytyy. Arvelitte tien kuitenkin nyt tämä rakkaan. Niin. No, jatka se sitä, niin tota, tämmönen päivitysvideon loppuu vaan vielä tähän, että näinhän tässä kävi. Aina ei voi voittaa. Ei aina voi voittaa, mutta kyllä se siitä.